Ja järjempää taitaa aina kunta, missä sossu ei enää anna asiakkaalle rahaa, vaan jakaa suoraan drinkkiin. Se kertoo varmaan jotain. Joo, eilen oli tää suomeksi käännettynä pihvi ja suijottapäivä. Ehkä kuulitte? Joo, ja miehet oli. Se oli meinaa sellainen, että miehet hehkutti tosi paljon tällä tänään pihvi ja suijottu. En mä tiedä, se oli vähän ylihypeetty homma, koska no, kyllä mä pihvistä tykkäsin, mutta ei se nyt suusata munanmakua ollut. Okei, viimeinen juttu ennen kuin päästään takas tonne baarin keskelle, niin mä luin tän seuraavan jutun tekstaripaasta, se on joku ilmaisjakelulehti. Se on niitä juttuja, että kuulet siitä, tuo naurattaa ihan perkeleen. Muuten se tapahtuu omalle kohdalle, niin ei enää niin naurattaa. Se on jotenkin näin, että tänään junasta tullessani liukastuin pahasti, kaaduin, molemmat kertaa paketissa. Esimerkiksi 31-vuotias poika. No niin, kiitoksia oikein paljon. Mun nimi oli Joni Suikeli ja hyvää iltaa.